Tervetuloa kestävien energiaratkaisuiden pariin. Tässä osiossa tarkastellaan auringon säteilyä ja valosähköistä ilmiötä, eli niitä perusteita, joilla voidaan aurinkoenergiaa tuottaa ja hyödyntää. Eli aurinko säteilee intensiteetillä, joka on noin 73 megawattia per neliö. Ja luonnollisesti tästä maapallolle asti kulkeutuu vain hyvin pieni osa. Eli puhutaan sellaisesta termistä kuin aurinkovakio, joka on sitten maapallolla keskimäärin 1366 wattia per neliömetri, ja se sitten hieman vaihtelee maapallon ja auringon etäisyysvaihteluiden vuoksi. Ja käytetään myös termiä nimeltä solar constant, eli SC. Eli aurinkovakio määrittää sen auringon säteilyn intensiteetin teoreettisen ylärajan maan pinnalla. Sitten kun mietitään auringon säteilyä, niin täytyy huomioida sitten aurinkoenergian tuotossa tuo säteilykulma ja sitten ilmakehän vaikutus siihen, että paljonko siitä säteilystä tulee sitten sinne esimerkiksi aurinkosähköpaneelille asti. Jos ajatellaan, että tuleva aurinkoenergia maahan on 100%, niin tästä määrästä 6% heijastuu ilmakehästä takaisin avaruuteen, 20% heijastuu pilvistä, 4% heijastuu maapallon pinnasta ja osa siitä imeytyy ilmakehään, eli noin 16%, ja osa pilviin, eli noin 3%. Ja maahan ja meriin siitä imeytyy sitten 51%. Eli kaikkea energiaa, mitä aurinko maahan säteilee, niin ei sitten tule sinne meillä aurinkosähköpaneelille asti tai aurinkokeräimillä, vaan osa sitten luonnollisista syistä häviää matkalla. Eli nyt kun se auringon säteily kulkee ilmakehän halki, niin siellä kaasumolekyylit, vesihöyry ja erilaiset epäpuhtaudet heikentää sitä auringon säteilyn pääsyä maan pinnalle. Ja maantieteellinen sijainti tietenkin vaikuttaa myös siihen säteilyn intensiteettiin. Eli se on korkein päivän tasaajalla, missä keskipäivällä se aurinko paistaa lakipisteestä kohti suoraan maan pinnalle. Eli puhutaan zeniitistä. Eli jos mietitään sitä aurinkosäteilyn intensiteettiä maan pinnalla, niin se on karkeasti 1000 wattia per neliömetri, jota voidaan sitten ajatella hyödynnettäväksi aurinkosähköpaneeleilla tai aurinkokeräimissä. Keskeistä aurinkosäteilyssä on myös se säteilyn tyyppi. Eli meillä on suoraa säteilyä, eli se on säteilyä, joka läpäisee sen ilmakehän hajoamatta. Sen lisäksi meillä on hajasäteilyä, eli se on osa säteilyä, joka hajoaa pilvistä ja ilmakehän molekyyleistä. Ja sen lisäksi on heijastunutta säteilyä, joka on sitten se maasta heijastuneen säteilyn osuus. Ja tietenkin siinä sitten heijastumiseen vaikuttaa vahvasti se maan pinta-aines, eli mitä se sitten on.
Ja näistä suoran ja hajasäteilyn osuudet vaihtelevat melko suuresti sääolosuhteiden ja pilvisyyden mukaan. Eli silloin, jos meillä on pilvetön aurinkoinen päivä, niin kokonaissäteilystä hajasäteilyn osuus on luokkaa 10-20%. Ja sitten taas pilvisenä päivänä se osuus voi olla niinkin korkea kuin 90%. Ja Suomessa tosiaan hajasäteilyn osuus on merkittävä, jolloin täällä ne keskittävät aurinkosähköjärjestelmät toimii hieman heikommin. Eli ne perustuu siihen suoran säteilyn maksimaaliseen hyödyntämiseen. Eli jos tarkastellaan sitä globaalia aurinkosäteilyn suuruutta, niin se muodostuu siitä suorasta säteilystä, hajasäteilystä ja sen lisäksi siitä maanpinnasta heijastuvasta säteilystä. Eli periaatteessa tuota maanpinnasta heijastuvaa säteilyäkin voidaan aurinkosähkösovelluksissa hyödyntää. Eli markkinoille on tullut sellaisia paneeleita, joissa hyödynnetään tätä maasta heijastuvaa säteilyä. Eli paneelin läpi aurinkosäteily törmää siihen paneelin takana olevaan heijastepintaan, joka tietenkin sitten pyritään valitsemaan sellaiseksi, joka heijastaa mahdollisimman paljon sitä säteilyä, ja se heijastuu takaisin paneelin takakautta siihen paneeliin, ja silloin saadaan paremmalla hyötysuhteella hyödynnettyä sitä auringon säteilyä. Ja toki oleellista säteilyn lisäksi on se auringonpaistetuntien määrä, eli siihen vaikuttaa voimakkaasti maantieteellinen sijainti ja sitten vuosittaiset vaihtelut, eli ne voi olla jopa 30% luokkaa. Jos mietitään sitä auringonsäteilyn spektriä, eli kuvaajassa näkyy auringonsäteily ilmakehän ulkopuolella, eli siitä sitten muistetaan, että sitä kun se maahan asti kulkeutuu, niin siitä tulee sinne vain osa. Sitten siinä on esitetty mustan kappaleen säteily tuolla mustalla viivalla, eli se on kohde, joka absorboi kaiken siihen osuvan sähkömagneettisen säteilyn ilman heijastuksia, niin kuin musta pinta absorboi kaiken siihen osuvan valon. Eli musta kappale on niin sanottu teoreettinen ideaali. Ja käytännössä aurinkoenergiasovelluksissa se hyödynnettävä säteily on tuolla UV- ja lähi-infrapuna-alueella. Ja niistä sitten se aurinkolämpö hyödyntää koko spektrin alueen ja aurinkosähkö sitten hyödyntää vain osan tuosta säteilyn spektristä, riippuen vähän siitä, että mitä materiaaleja siinä aurinkosähköpaneelissa on käytetty. Sen lisäksi, että meillä on auringon säteily vaikuttava tekijä, niin meillä tietenkin sitten vaikuttaa myös muut tekijät siihen aurinkosähkön tuoton hyötysuhteeseen. Ja sitten järjestelmiä kun tutkitaan, niin halutaan sitten selvittää eri asioiden vaikutusta. Eli Satakunnan ammattikorkeakoulullakin on omaan järjestelmään kytketty sääasema, joka mittaa tuulen nopeutta ja suuntaa, ilmanpainetta, lämpötilaa ja suhteellista kosteutta. Eli näistä tämä lämpötila on sitten oleellinen, kun PV-paneelien tuotantoa tarkastellaan. Sen lisäksi tässä sääasemassa meillä on kytkettynä järjestelmään pyranometrit, eli ne mittaa sitten auringon hajasäteilyä ja suoraa säteilyä. Ja näillä voitaisiin myös sitten seurata
maasta heijastunutta säteilyä. Eli tätä dataa tallennetaan palvelimelle tarkastelua varten, eli voidaan sitten tietyltä ajaksolta ottaa esimerkiksi auringon säteilyn tuntikeskiarvo ja siitä sitten laskea, että paljonko siitä oli suoraa säteilyä ja paljonko hajasäteilyä. Sitten meillä on ilmamassa, eli ilmamassa kuvaa pilvettömän ilmakehän vaikutusta auringon säteilyn intensiteettiin. Eli se määritetään säteilyn ilmakehässä kulkeman matkan ja ilmakehän paksuuden osamääränä. Eli silloin kun se paistaa tuolta lakipisteestään, esimerkiksi päivän tasajalla tuo ilmamassa olisi 1, ja silloin kun aurinkokennojen toimintaa ja tehokkuutta mitataan niin sanotuissa standardiolosuhteissa, eli oletetaan, että se säteily on 1000 wattia per 4 metri, ilman lämpötila on 25 astetta ja ilmamassa 1,5, eli vastaa 48,19 astetta. Ja jos mietitään Suomen olosuhteissa, niin tuo ilmamassan arvo vaihtelee. Kesä-heinäkuussa se on 1,2 luokkaa ja talvella sitten jo yli 10. Ja se voidaan laskea tuon kulman avulla. Aurinkoenergiajärjestelmien optimaalinen suuntaushan oli etelään, eli silloin saadaan paras vuosituotto suuntauksen suhteen, mutta sen lisäksi täytyy tarkastella vielä järjestelmän asennuskulmaa. Eli aurinkohan paistaa aina vuodenajasta riippuen eri kulmasta, jolloin sitten taas tämä järjestelmän kulma vaikuttaa siihen, että miten se tuotto realisoituu. Eli kesällä aurinko paistaa korkealta, jolloin käytännössä 40-45 astetta on optimaalinen kulma tuottoa ajatellen. Ja jos sitten kereintä tai paneelia nostetaan hieman pystympään, niin silloin saadaan hieman parempaa tuottoa keväällä ja syksyllä, ja sitten pystypinnoilla taas talviaikana saadaan paras tuotto, mutta toki silloin taas paistetunnit on lähtökohtaisesti huomattavasti vähäisemmät kuin esimerkiksi kesäaikana, joten energian tuotto on silloin kuitenkin hyvin pientä. Sitten tarkastellaan hieman valosähköistä ilmiötä, eli sitä, miten aurinkopaneeleilla saadaan sähköä tuotettua auringonvalon avulla. Eli aurinkosähkön hyödyntämiseen tarvitaan kennoja, joka on sitten aurinkopaneelin yksittäinen osa. Eli meillä on kenno, johon joko pinnalle juutetut johtimet, tai sitten vaihtoehtoisesti kennoissa voi olla kaivertut urat näitä johtimia varten. Eli niillä päästään hieman parempaan hyötysuhteeseen, kun varjostusten määrä siinä kennolla pienenee. Useimmiten kuitenkin näissä
kaupallisessa sovelluksessa, mitä Suomessakin on paljon käytössä, niin siinä on ne kennon pinnalle juotetut johtimet. Eli niiden avulla se syntynyt sähkövirta saadaan johdettua siihen ulkoiseen kuormaan. Ja sen lisäksi kennossa on yleensä teksturoitu pinta, eli sillä pyritään vähentämään heijastuksia. Eli ajatus on, että kun se tuosta pinnasta heijastuu, niin se heijastuu sitten takaisin tuohon kennoon, kun se pinta on epätasainen. Ja sen lisäksi voidaan vielä käyttää erikseen erityyppisiä heijastuksen estopinnoitteita, jolloin sitten taas vähennetään sitä heijastavan säteilyn osuutta siitä paneelilta. Ja yleensä nämä kennot koostuu pääasiassa B-tyypin piistä. Eli perusperiaatehan on se, että kennossa auringonvalo muuttuu suoraan sähkövirraksi. Ja tässä kennossa on yhdistetty kaksi erityyppistä puolijohdemateriaalia. Eli sinne muodostetaan P- ja N-puolijohteet niin sanotusti douppaamalla. Eli lisätään siihen epäpuhtausatomeita. Eli N-tyypin puolijohteeseen saadaan ylimääräisiä elektroneja lisäämällä sinne fosforia. Ja sitten vastaavasti B-tyypin puolijohteesta poistetaan elektroneja lisäämällä booria, jolloin siihen jää tyhjiä aukkoja. Eli sitten nämä vapaat elektronit kulkeutuu näihin aukkoihin ja muodostuu PN-liitos näiden kahden puolijohteen välillä. Ja siinä tuolla N-tyypin puolijohteella on positiivinen varaus ja P-puolella sitten negatiivinen varaus. Eli nyt kun se aurinko paistaa ja sieltä fotoni osuu tähän PN-liitokseen ja niin sanotusti virittää elektronin, jolloin se irtoaa ja kiertää virtapiirin, lopulta sitten täyttäen aukon. Ja todellisuudessa tuo N-puolijohde on erittäin ohut verrattuna tuohon B-puolijohdekerrokseen, eli kuva ei siinä suhteessa ole mittakaavassa. Ja nyt kun mietitään sitä kennoa sähkön tuottajana, niin meillä on kolme tekijää, eli säteily, virta ja jännite. Eli nyt kun säteily nousee, niin käytännössä toi jännite kasvaa hyvin nopeasti lähes maksimiin. Ja se yhden aurinkokennon antama jännite on 0,5-0,6 volttia. Ja sitten käyttötarpeen mukaan näitä kennoja kytketään sarjaan paneeleiksi. Eli yleensä me käytetään 36 kennon paneeleja. Ja se aurinkokennosta saatu sähkövirta on suoraan verrannollinen niihin muodostuvien elektronia aukkoparien lukumäärään. Eli silloin vaikuttavat tekijät on tuo kennon pinta-ala ja auringon säteilyn voimakkuus. Eli silloin kun meillä auringon säteily nousee, niin myös virta nousee lineaarisesti. Jos mietitään hyötysuhteeseen vaikuttavia tekijöitä, eli lämpötila, meillä oli yksi tekijä, eli se nouseva lämpötila laskee lähes lineaarisesti sitä avoimen piirin jännitettä. Ja jos mietittiin sitä standardiolosuhteissa tapahtuvaa testausta, eli lämpötilana käytettiin silloin 25 celsiusastetta, niin siitä voidaan ajatella, että aina kun mennään asteen yli tämän 25 asteen, niin jännite ja myös teho laskee noin 0,4%. Ja vastaavasti taas sitten, kun mennään sen 25 celsiusasteen alapuolelle, niin teho vastaavasti kasvaa. Eli
korkeat lämpötilat niin ei tee hyvää tälle paneelin sähkön tuotolle. Ja jos mietitään käytännössä, jos meillä on aurinkoinen päivä, niin se kennon lämpötila voi olla 20-30 astetta ulkoilman lämpötilaa korkeampi. Eli se lämpötilalla voi olla merkittävä vaikutus. Sen lisäksi meillä on se valon intensiteetti. Ja siinä sitten taas vaikuttaa myös vahvasti nämä heijastukset. Eli tuo paljas pii, mistä nämä kennot on yleensä tehty. Niin se on erittäin heijastavaa. Eli tarvitaan sitä heijastusnestopinnoitetta ja sitten sitä rikkonaista pintaa, jotta voidaan minimoida nämä heijastukset ja saadaan siitä säteilystä suurin osa talteen. Ja luonnollisesti materiaalien puhtaus vaikuttaa, eli siinä tulee sitten tämä kennoteknologia, eli mistä materiaaleista ja millä teknologioilla nämä kennot on tehty, niin sillä on sitten vaikutusta siihen, millä hyötysuhteella niillä voidaan energiaa tuottaa. Ja se onkin sitten seuraavan osion aihe. Eli tutustutaan hieman näihin eri teknologioihin ja niiden ominaisuuksiin.